2. Ja ihan hyvä 10.662 aika palasmaalle ja menee jatkoon. Backman ottaa varaslähdön ja häviää. Kyllä hieno veto oli palas tuolta 10.6 ja hänen indeksiaikansa ajoin 10.66. Ja yleisesti 4 kilometrin tunnissa loistava veto palasmaalta kaiken kaikkiaan. Joo, ja katsotaanpa SM-tilannetta, nimittäin siellä Nikola kun johtaa Vallius kolmas ja Markkanen ja Nikola ovat jatkossa ja Vallius on tulossa hetken kuluttua radalle, eli siellä on tilanne jees, mutta mikä on meidän pisteissä kohta katsotaan nyt. Erik Wallin. Indeksiaikansa ajoin 10.67, Erik Wallin wins 10.47 under 11.38. Erik Wallin wins, goes to the next one. Only 100 of second is the difference in the finishing line. Nyt vain sadasosa eroa tuolla Wallin ja eroa, kun Wallin ykkösradalla punaisella autolla paineli voittoon ja seuraavalle kierrokselle. Tässä on jännä lähtö Timo Eronin lupa Vallius. Ja Vallius ajaa Tuomarista Räntylää, Rangleria ja sitten viimeisen päälle Utajalla heti